Imagewearin uusi mallisto on nyt julkaistu. Minkälainen mallistosta tuli? Joo, tosiaan me julkaistiin meidän uusi terveydenhoitoalan mallisto. Ja siinä lähdettiin tekemään tämmöistä uutta väritystä. Ja sitten meillä on tämmöinen erikoinen kainaloratkaisu, joka auttaa sitten liikkumisessa, kun nostaan käsiä ylös ja lastaan alas, niin vaate pysyy paikallaan eikä sitten hierä eikä lähde nousemaan ja auttaa työskentelyssä, kun kurotellaan. Kenelle nämä uuden malliston vaatteet on tehty? Se on terveydenhoitomallisto, eli kaikille sairaalahenkilökunnalle ja miksei myöskin tämmöisille pienemmille lääkäriasemille ja mitä Janne sanoo? Yleensä palvelualoilla, kyllä. Mitä seuraavaksi? Meillä on mallistoja monelle eri alalle, että me valmistetaan teollisuuteen, palvelualoille, sairaaloille, ravintola- ja hotellialalle, että meillä löytyy oikeastaan vaatteet kaikille aloille, missä nyt vain työvaatteita käytetään, ja me kehitetään meidän kaikkia mallistoja niin kuin jatkuvasti, ja seuraavaksi on tulossa joku toinen mallisto, jota tässä nyt en vielä paljasta, mutta uudistuksia on tulossa.